Moikka! Tänään tehdään herkullista grilliruokaa ja mä poimin täältä juusto, pekoni, tahnan ja maissin tähkät. Ja sitten jälkkäriksi tehdään mansikka, rabarberin maljat ja sen kanssa vielä juustovaahtoa. Ja nyt me aloitellaan siitä, että leikataan ensin nämä paistetut pekonit ihan pieneksi paloiksi. Pekonia kun grillaatte tai paistatte, niin aina paperin päällä se rasva imeytyy ja se pysyy hyvänä rapeana. Lisätään joukkoon Italian yrtit tuorejuustoa. Ja sitten vielä ihan tuoretta yrttiä, eli tuossa on persilia, jonka mä leikkasin ihan pieneksi, niin se vielä tänne mukaan. Ja tämän jälkeen vaan ihan normaalisti sekoitellaan ja annetaan vähän maustua. Nyt lähdetään sitä grillaushommiin, eli mulla on täällä esikypsennettyjä maissin tähkiä. Laitetaan tämmöiselle vadille ne hetkeksi, saadaan pieni öljy tuohon pintaan, niin tulee vielä herkullisempi grillaus. Nyt siirretään sitten maissin tähkät tänne parilla pannulle. Toki tämän voi tehdä sitten ihan ulkona grillissäkin, mutta nyt mä käytän tällaista parilla pannua. Maissin seuraksi laitetaan sitten kananpojan paistivarrasta. Täällä on tomaatilla maustettu nyt nämä vartaat ja täällä on tämmöinen valmis tikku mukana, eli tämä on helppo myöskin sitten syödä. Pitää tuosta tikusta vaan kiinni ja alkaa herkuttelemaan. Nyt käännellään vähän maissin tähkiä sekä näitä broilereita. Tiputellaan lämpötilaa, annetaan niitä rauhassa jatkokypsyä tässä. Silloin tällöin aina hiukan käännellään ja aletaan tekemään jälkiruokaa. Mulla on täällä nyt pilkottu rabarberi, kaademummaa ja pieni tilkka vettä. Ja nyt lisätään joukkoon sitten hyytelösokeria. Ja tämän hyytelösokerin ansiosta me saadaan tästä rakenteesta semmoinen niin kuin, vähän niin kuin liivatteella hyydytetty, mutta huomattavasti helpompi käyttää tätä hyytelösokeria. Nyt me keitellään 6-7 minuuttia näitä rabarbereita, samalla ne soseutuu. Ja jos haluatte, että rabarberi pysyy ehjänä, niin silloin kannattaa vaan huomioida, että kuuma liemi kaadetaan rabarberien päälle ja annetaan hautua niin, että se ei kiehu, niin silloin se pysyy ehjänä tämä rabarberi rakenteellisesti. Mutta nyt soseutetaan ja tämän jälkeen sitten siirretään tuollaisiin annosmaljoihin. Nyt alkaa rabarberi olla valmista, eli pientä tuollaista palaa vielä näkyy ja saa jäädäkin. Laitetaan annos maljoihin ja jääkaappiin hyytymään. Kaademumman aromi tämmöisellä rabarberin kanssa niin on kyllä tosi hyvä. Ja nyt lähtee maljat kylmään ja sen jälkeen laitetaan vaihdottaa kastiketta. Lisätään mansikat tänne marmelaadin joukkoon ja laitan tuohon rabarberin päälle nyt sitten floravanilja ja sen jälkeen siinä on lisätty vielä appelsiini tuorejuustoa. Nyt vielä viimeistellään näillä hyvänmakuisilla mansikoilla. Me nähdään sitten jälleen huomenna. Moi moi!